Niin, tervetuloa tänne Takapohjanmaalle. Täällä ollaan hyvin ystävällisiä ja vieraan varaisia heikun keikun. Täällä ollaan hyvin vieraanvaraista väkeä. Täällä Takapohjanmaalla ovat kaikki lähimmäiset tervetulleita. Hyvin tervetulleita. Täällä on tervetuloa. Tervetuloa, jos uskaltaa eräskin tulla. Tää on hyvin tuttavallista seutua, että tervetuloa tälle Takapohjanmaalle. Täällä on vieraanvarainen vastaanotto. Hyvin vieraanvaraista täällä on. Vastaanotto on täällä vieraanvaraista. Hyvin vieraanvaraista. Ja lämmin ja vieraanvarainen vastaanotto. Hyvin lämmin ja vieraanvarainen. Täällä otetaan lähimmäisenä hyvin vieraanvaraisesti vastaan. Vieraanvarainen vastaanotto. Että tervetuloa. Jos tohtii tulla, niin tervetuloa tänne. Täällä on hyvin vieraanvarainen vastaanotto. Täällä Takapohjanmaalla hyvin pohjalainen vastaanotto. Täällä on hyvin vieraanvaraisia. Ollaan vieraanvaraisia. Vieraanvaraisesti, hienovaraisesti ja hienotunteisesti otetaan ihmisiä. Staan. Kiikun kaakun. Taivas alla. Täällä on vieraanvaraista tuo vastaanotto. Vieraanvaraisesti. Otetaan vastaan. Sesti. Vieraanvaraisesti. Otetaan vastaan. Ihmisiä. Onpa kuuma. Kuuma täällä on. Täällä on kuuma. Kiikun kaakun suutta. Varainen. Vastaanotto on täällä. Perillä on täällä.